Juu, se on makaroni täällä ja mä tässä taas kertoilen vähän mun kolmannesta tettipäivästä ja tällä lailla. Eli mun päivä alkoi sillä, että me haettiin yhden mun tuollaisen työn ohjaajan kanssa, no siis myyjän kanssa haettiin noita tavaroita varastosta. Se oli aika jännää puuhaa. Sit mä myös sinne sen jälkeen niin hinnoittelin pattereita, niitä oliko niitä 1900 jotain patteria. Ne oli semmois niinku 12 paketin rasioissa ja tällä lailla sitten oli postipaketin tekemistä. Se oli aika no sekin oli erilaista duunia, et siis semmoistakaan mä en oo ennen tehnyt ja tällä lailla se oli muuten ihan kiva ja oh yeah, hyvä biisi. Aivan mahtava biisi. Juu, mut siis, me ei oltu tää kuuntelemassa biisiä tällä kertaa. Sitten käytiin kaupassa, tai siis mä söin, ja sit siinä ruokatunnin aikana mä kävin kaupassa, mä ostin kuivattuja hedelmiä ja karkkia ja chilipähkinöitä, kun tuntuu, että töissä menee niin hyvin ja tämä vaan. Sitten tuli semmoista, siinä on jotain pientä näpertelyä, jotain hinnoittelua ja muuta, en mä muista. Sit piti laittaa pulkkia sinne vuorotemmenet niinku punainen ja sininen päällekkäin, mutta se meidän ohjaaja antoi semmoisen työn ja tällä lailla. Mutta kun ne sanottiin, että ne on sellaisessa kontissa tai tällä lailla, niin eihän siellä mitään, tai siellä oli kontti, mutta se oli ihan järkyttävän näköinen. Siis mä en tiedä mitä siinä voi tapahtua. Siellä oli jotain tyyppejä heittelemässä niitä tavaroita. Siellä oli niinku lapiot ja muut tällä, että oli pitkin poikia ja vaikka mitä hirveetä. Ja mä taas just katon tässä mun ääninauhelun, kun se on noin uskomattoman pieni. Kyllä mä uskon, että siitä kuuluu ja tällä lailla niin se kontti on ihan järkyttävän näköinen, niin me sitten näytettiin sitä sinne ohjaajalle ja tällä lailla siinä oli siis mun kaverikin. Ja tällä lailla niin näytettiin ja se just sanoi, että menkäähän raivaamaan se kontti, kun se tuli sit myös ite katsomaan sitä. Ja juu, siinä ruokatunnin aikana vähän sen jälkeen niin tuli yksi mun kaveri tutustui siihen työhön ja tällä lailla. Kyllä se oli käynyt siellä paikassa ja tämä esiteltiin sinne paikkoja ja että mitä mä teen ja sit se on hyvä siinä kun me sitä tai sitä konttia laitettiin samalla kun siinä vedettiin muuten hieno flippiä tällä lailla. Niin kun me sitä konttia laitettiin niin sit kun siellä oli kaikki pulkkia tällä lailla, niin sit mä yhtäkkiä innostuin, että noi pulkkien narut on solmussa, että ne pitäis avata ja tällä lailla niin oi luoja. Se vasta sitten hankalaa olikin irrottaa niitä nauhoja toisistaan. Mä kirjoittaa tänne pulkkien narujen sitomista, vaikka se on just päinvastoin, siis me ei todellakaan niinku sidottu, vaan tehtiin just toisinpäin ja kaikkea tämmöstä, siis oli oikein hyvä päivä ja siinä mä ammun kopterin alas taivaalta ja tällä lailla. No niin siitä pyörähtää ja kaatuu sinne ja räjähtää juu. Toivottavasti tää tulee nyt ihan ajallaan, musta tuntuu, että viime nauhoituksessa se ääni saattaa tulla pikkusen jäljessä. Sama kun mä tässä sitten videota katteen, mun ei pitäisi katsella, koska mun pitäisi keskittyä vaan tähän. Toi video on vaan TV, että te jaksatte kuunnella samalla tai jotain, en mä tiedä. Niin. Eipä tässä muuta taida olla. Aika rankka päivä ja tosi paljon olin ulkona ja tämä on kaikkea hauskaa omi. Et siis esimerkiksi siinä kun me laitettiin niitä kontteja tai niitä tavaroita siinä ekassa tehtävässä, otettiin sen yhden kaverin ja sitten sen myyjän kanssa siellä varastosta, niin se on hyvä aina kun se pudotteli niitä. Tai siis pudotteli sieltä, niin mä olisin jammasilla, että oh my god, nämä nyt vaan pudottelee sitä mun päälle ja tällä. Kyllä se sitten meni ihan hyvin, mä rahtasin niitä sinne kärryn takaosaan ja tällä lailla ja juu, mutta se taitaa olla makaronilta tällä kertaa. Kiitos.